Joo. Kouvolassa tällä kertaa Nipan grillillä käyty. Ja ihan perus burgerit sieltä tilattiin. Kyllä. Ihan pienet burgerit evästyksineen. Mainittakoon plussana, että tuli tämmöisessä foliolämpöpusseissa, kun otti kotipakettiin. Joo. Lähellekään joka paikassa ei saa. Joo. Palattiin täällä on runsaasti ja pieni pihvi ja tää on pikkupurkeri todellakin pieneen nälkään. Kyllä. Johonkin vaihtoehtoja löytyy, mutta päätettiin tämmönen pikkusnäkäri nyt tähän väliin ottaa. Ihan makutesti. Ihan hyvä koko lihapyhdy. Aika tämmönen perus, mikä oli odotettavissakin. Ei ollenkaan huonon makuinen. Ei hassumpi, ihan semmonen perus pikkubursa. Kyllä tää tämmöiseen pieneen nälkään niin ihan 8 plussakin voisi olla. Ihan hyvin, että Ja kun tällä nyt oli hintaa semmonen 4,90, niin joo, ei ollut sillä, että alle 5 burgeria. Niin. Ihan hyvä pikkunälkä. ihan semmonen. Arvosanaksi. Mä voisin ehkä siellä 7,5 plussa ehkä 8 miinus laittaa tämmönen pikku pursaksi. Kuitenkin siellä paremmalla puolella ihan reippaasti. 8. Ei ollenkaan lötkö, ei liikaa majoneesia. Ihan sitä mitä ootti tähän hintaluokkaan. 8 minkka sanotaan. Jopa voi olla aavistuksen enemmänkin mitä ootti, että olisi voinut olla No joo, ois. huonommatkin raaka-aineet. No joo, ei ollut ainakaan semmonen lötkölärpäke. Näin eväillä sitten seuraavaa burgeria vetästä. Seuraavaa paikkaa kohti. Hyvä.